Isä tulee kotiin. Ketään ei oo kotona. Äitillä ja iskalla on varmaan tosi tärkeä kokous. Nyt Tittoinen keittiön ei ole nälkä. Sitten Tittoinen omaan huoneeseen. Siellä on paljon leluja, mutta lelut on ihan tyhmiä. Nyt Titto menee omaan sänkyyn, kun laittaa silmät kiinni ja aika menee nopeammin. Parhanen. Moi talous. No moi, mitä mies? Leikkari tulee jotain vikaa. Ai jaa, no ostetaan huomenna uusi. Ai jaa. Kuule Ossi, mulla on vähän kiire. Moi. Moi.